Numerolla 16 on lähtövuorossa Sini Lindholm ja Karjalaisen Riihimäen ratsastajista. Valmistautuvat Jurmo, Janhonen, Anteri ja Reponen. Ja ratsastajille tiedoksi ennen uusinnan alkua on noin 5 minuutin tauko. Montas siellä on jo uusi? Nyt ei kovin montaa mun mielestä vaan. Nyt sit mä täytän kouluja. Kunnolla. Joo, eihän se sitä kannata laskea. Ihan kunnolla ohkea ja ohjaa kanssa. Joo. Investoinnista se on jo jännä koulussa. Kysyin mitä sä oot tehnyt, kun voit jotain harjoittaa. Se on aina ollut hyvä, kun se on edelleen. Ei ole mikään kesä, ei mitään veneitä. Joo. Sitten se tietysti tietää, että jos täällä on parempaa, että itse on hyvä, että se on tehty ratsastaa. Niin jo, sais jo. Voi itse opetella hyvällä hevosella. Ja näin hienosti 4